No niin, terve, terve. Meikäläisen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuden videopariin. Tää on YouTube-vlog-päivä 703. Joo. Kyllä vain. Ajatellaan kohta, tääkin on jo ohi. Tiistaina päättyy tämä projekti. Siinä on uudet jutut. Et show. Kyllä. Ai asu, että tääkin kohta ohi tää YouTube-juttu. Joo, toukokuussa ei tullut yhtään kuvattu tosiaan, mutta ei se haittaa. Että joo. Kyllä, mutta joo, se on moro.